kuntakatselmus oli siinä mielessä erikoinen, että me tehtiin se seudullisesti. Et siinä oli muistaakseni 5 kuntaa meidän 7 seutukunnan kunnista ja ne toimenpideehdotukset oli sitten ihan kunnittain esitetty siinä. Tampereella on ollut aika kunnianhimoinen ilmasto- ja energiapolitiikka. Siinä on taustat meidän seudullisessa ilmastostrategiassa, joka on vuodelta 2010, ja lisäksi kaupungin oma ympäristöpolitiikka nostaa sitä asiaa esiin. Sitten jos katsotaan, mitä hyötyä tästä oli, tästä katselmuksesta, niin se kyllä tiivisti meidän seutuyhteistyötä ja toi meille paljon tietoa. Kun on kaiken kaikkiaan yritetty katsoa energia- ja ilmastopolitiikkaa seudullisesti ja maakunnallisesti, niin me saatiin tämän katselmuksen myötä sitten hyvä kokonaiskuva energiatasekuntoon, aurinkolämpökartat ja geotermiset kartat tälle alueelle. Ja nyt meillä on lähtökohdat hyvin tiedossa. Et mehän tehdään täällä semmoista tiekarttatyötä, minkälaisiin stepeihin me päästään hiilineutraaliin Tampereeseen. Meillä on tällä hetkellä se tavoitevuosi niinkin kunnianhimoinen 2030. Ja tietenkin meidän päättäjät vaatii nyt kovastikin tietoa siitä, että miten siihen päästään. Ja tämä katselmus on oikein hyvä taustamateriaali siihen.